Well, blessed people, the Lord Jehovah has spoken with me. Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani. The Lord Jehovah, the creator of all the universe. Herra Jehova, koko universumin luoja. He has spoken with me. Hän on puhunut kanssani. The Lord God, the Father of our Lord Jesus Christ. Herra Jumala, Herramme Jeesuksen Kristuksen isä. He has spoken in me. Hän on puhunut kanssani. So the Lord is calling the nations to repentance. Joten Herra kutsuu kansakuntia parannuksen tekoon. Right now he's calling Europe to repent. Juuri nyt hän kutsuu Eurooppaa tekemään parannuksen. Look at how I have struck Europe with a war. Literally a world war. Katsokaa kuinka olen iskenyt Eurooppaa sodalla, kirjaimellisesti katsoen maailman sodalla. Why? Miksi? Because of the way they treated the Jews, the people of God. Sen tähden miten he käsittelivät juutalaisia, Jumalan kansaa. I have now come to fight for them. Olen nyt tullut taistelemaan heidän puolestaan. You cannot get away with it right now. Ette pääse pakoon sitä nyt. You must repent for the Holocaust. Teidän täytyy tehdä parannus holokaustista. They must repent in Europe for the Holocaust. Heidän täytyy tehdä parannus Euroopassa holokaustista. For how they treated God's people. Siitä kuinka he käsittelivät Jumalan kansaa. I have now come, says the Lord, and you must now be held to account. Olen nyt tullut, sanoo Herra, ja teidät täytyy nyt laittaa vastuuseen. To the third, fourth, fifth and tenth generation. Kolmanteen, neljänteen, viidenteen ja kymmenenteen sukupolveen saakka. You must repent in Europe, all the nations, for the way you treated God's covenant people. Teidän täytyy tehdä parannusta Euroopassa, kaikki kansakunnat. Sen tähden, mitä te teitte Jumalan liittokansalle. And also because of homosexuality, transgender, prostitution, immorality. Ja myös homoseksuaalismin, transvestiittien, prostituution ja kaiken moraalittomuuden haureuden tähden. This godlessness you see in Europe, atheism. Tämän jumalattomuuden tähden, jonka näette Euroopassa, ateismin. I have now come, says the Lord. Minä olen nyt tullut, sanoo Herra. You must repent, the Messiah is coming. Teidän täytyy tehdä parannus, Messias on tulossa. The way the nations of Europe treated God's covenant people, Israel, in the Holocaust was terrible. Se, mitä Euroopan kansakunnat tekivät Jumalan liittokansalle Israelille holokaustin aikana, oli hirvittävää. That's why I have now arrived to strike them. Siksi olen nyt saapunut iskemään heitä. The nations like Ukraine, where they are not innocent. They are not innocent. Kansakunnat kuten Ukraina, he eivät ole syyttömiä. All the nations of Europe are not innocent. Kaikki Euroopan kansakunnat, he eivät ole syyttömiä. Now I've come to hold you to account. You must now repent. Nyt olen laittanut teidät vastuuseen. Teidän täytyy nyt tehdä parannus. Because I have arrived and the Messiah is coming. Koska minä olen saapunut ja Messias on tulossa. So these are the days when the nations must prepare. The coming of the Messiah. Joten nämä ovat niitä päiviä, kun kansakuntien täytyy valmistautua Messian tulemukseen. So if the church in Europe don't repent, they are staring at eternity in the lake of fire. Joten jos seurakunta Euroopassa ei tee parannusta, he tulevat viettämään ikuisuutensa tulijärvessä. Hasn't the mouth of the Lord spoken with you? Eikö Herran suu olekin puhunut kanssanne? Hasn't the Lord spoken with this generation. Eikö Herra olekin puhunut tämän sukupolven kanssa? Thank you. Kiitos. Todaraba. Todaraba.